No niin hei, tietääks kaikki miksi me ollaan täällä? Mitä aina tässä vaiheessa vuotta tapahtuu jalkapallossa? Juhalla joku arvaus? Sarja loppuu ja alkaa uusi sarja. Yes, eli kausi loppuu. Eli vähän niinku koulussakin teillä loppuu yksi luokka vuosi aina tietyssä ajassa vuotta, niin jalkapallossa loppuu kans tiettyä aikaa. Se on vähän eri aikaa kuin mitä siellä koulussa, eli se on tälleen myöhään syksyllä, kun kausi loppuu ja sitten alkaa uusi kausi. Niin kuin marraskuun alusta aina aloitetaan uusi kausi. Nyt me ollaan vähän niin kuin uuden kauden puolella, mutta silti me juhlitaan sitä vanhaa kautta, edellistä kautta. Tuleeko teille mieleen jotain hienompia juttuja, mitä tehtiin menneellä kaudella? Nyt saa sanoa ihan mitä vaan, mikä oli kaikista kivointa kauden aikana. Joona? 5v5 pelit, okei. Okay. Tiitus? Saimaan kappi. Mä arvasin, että se saadaan listalle. Hyvä. Hugo? 8v8 treenit. Yes. Päästään isompiin peleihin, 8-8 peleihin nyt ensi kaudella. Se on varmasti makea juttu. Leo? Okei. Treenisisältö, haltuunotto, treenattu paljon, kyllä. Särkänniemikappi, hyvä, sekin saatiin nostettua. Loistavaa. Juho? No, kaikki leirit on ollut kivoja, kun siellä on ollut kivat mökit ja lähtöä. Niinpä. Varsinkin hyvää ruokaa. Okei, mutta meillä on aika vino kaikenlaisia palkintoja tulossa monille pelaajille, monista eri ansioista, mitä kauden aikana olette tehnyt. Ja tietenkään ihan kaikki ei voida palkita, vaikka mieli olisi tehnytkin jakaa jokaiselle palkinnot, mut aina tietyistä osa-alueista palkitaan yksi pelaaja. Ja lähdetään liikkeelle täältä ensimmäisestä, eli vuoden treenaaja. Mitä te olette itse mieltä, mitä voisi tarkoittaa? Nyt mä en halua nimiä, mä haluan niin kuin perustelua teidän mielestä. Mitä tarkoittaisi vuoden treenaaja? Siitä Miklu. Okei, Ohto. Melkein kaikista treenaista. Yes, harjoitusaktiivisuus, tosi hyvä peruste. Mitäs muuta tarvitaan, Luka? Keskittyisi pelkästään harjoitteluun. Todella hyvä vastaus. Eli se keskittyminen siihen harjoitteluun ja sitten ehkä vielä yksi semmoinen kolmas juttu, minkä jos joku löytää, mitä Luukas sanoo sieltä? Jaksaa treenata. Mitä? Jaksaa treenata ja jaksaa yrittää parhaansa. Siinä oikeastaan on niin kuin kolme semmoista isoa perustetta ensimmäisen palkinnon saajalle. Ja ensimmäisen palkinnon saaja on Aleksi Riikonen. Annas olkoon. Siitä meneekö ne niinku... Mitä? Niinku ne tuli tossa niin hyvin. Annas olkoon. Annas olkoon. Ne tuli siinä poikien suusta jo. Sitten seuraava, vuoden tulokas. Tästä näkyy nyt. No nyt vuoden tulokas tietysti ei voi olla kuin pelaaja, joka ei ole pelannut vielä kauhean kauaa, eiks vaan? Eli tulokkaasta puhutaan, niin puhutaan aina pelaajasta, joka on aloittanut vasta vähän aikaa sitten jalkapallon. Ja voidaan lukea täältä vähän perusteluita. Innostus jalkapalloon on syttynyt hänelle. Ajatus pelistä kirkastuu jokaisissa treeneissä ja harjoiteltavia asioita selkeästi pohditaan harjoitusten aikana. Hyvällä asenteella sekä peleissä että treeneissä. Ja vuoden tulokas on Heikki. Onneksi olkoon. Ja sit tuolta vielä. Joo. No niin, sitten seuraava.
Reilu pelaaja palkinto. Mitäs siihen perusteluihin teidän mielestä kuuluisi? Mitä sanoo Ilmari siitä? Tsekkaa omia pelaajia. Joo. Ottaa muut huomioon, kyllä. Kuka se ei ole vielä saanut sanoa mitään? No, Daniel. Auttaa toisia. Yes. Eino sieltä. Tsemppaa ja pelaa reilusti. Hyvä. Ja sit Roni vielä. Ei kannata. Joo, eli pelataan sääntöjen mukaan, kyllä. Täällä meidän perusteluilla lukee, että pelaaja kunnioittaa pelikavereita, vastustajia, valmentajia, toimii esimerkillisesti joka tilanteessa. Ja vuoden reilu pelaaja Daniel H. Onneksi olkoon. No sitten seuraava, kauden kehittyjä. Eli pelaaja, joka on mennyt hirveästi eteenpäin yhden kauden aikana. Eli ajatellaan tilannetta vuosi sitten, siitä mennään tähän päivään, niin hyppy on ollut hirveän iso eteenpäin. Perusteluna täällä lukee vielä suht tuore pelaaja, mutta hyvällä harjoittelumotivaatiolla ja liiketaidoilla varustettu pelaaja lyhyessä ajassa noussut kaikkien valmentajien kehumaksi pelaajaksi sekä kehittynyt kauden aikana todella paljon. Ja vuoden kehittyjä oli Sampo. Onneksi olkoon. Sampo. Joo, yritetään. Okei, seuraava. Vuoden pelirakentaja. Mitä jalkapallossa voisi tarkoittaa vuoden pelirakentaja? Mitä sanoo Antte? Yes. Hyvä. Hyvät perusteet. Tuleeko jollain jotain muita mieleen vielä? No Hugo. Syöttelee paljon ja rakentaa maalintatoa, että hyvä tulee. Kyllä. Täällä lukee tällaiset perustelut, että oma erinomaiset taidot erilaisten syöttöjen antamiselle. Eli pystyy jalalla antaa erilaisia syöttöjä. Vähän kovempia, vähän ilmasta tulevia syöttöjä, vähän ehkä jopa jollain kierteellä syöttöjä. Ja myös hyvän havainnointikyvyn syöttöpaikkojen löytämiselle. Eli näkee ne välit, mistä sen syötö voi antaa. Ja palkinnon saaja on Eino T. Onneksi olkoon. No sitten, seuraava. Vuoden veskari. Nyt meillä on yksi kaveri, joka on saanut vuoden veskarin palkinnon. Seuran päättäjä siis, mutta nyt palkitaan joku muu välillä. Mitäs ominaisuuksia vuoden veskarilta kaivataan? Mitä sanoo Leo? Saa syöksyä oikein palloon. Joo, ja on rohkea siinä, miten tulee mihin palloihin, eiks vaan? Meillä on koko ajan samat kädet pystys. Otetaan Ohto siitä. Pitää torjua hyvin, kyllä. Ja meillä lukee tämmöiset perusteet täällä, että on kehittynyt maalivahtina sekä teknisesti että rohkaistunut maalivahtina peleissä todella paljon. Heittäytyy sekä pelille että pallotielle. Ja palkinnon saajana Tiitus. Onneksi olkoon. No sitten tää lukee vuoden esimerkki pelaaja, mutta mä sanoisin ehkä niin kuin
kapteenipelaaja. Mitä mieltä te olette, mitä kapteeni jalkapallojoukkueessa tekee? Nyt on paha. Jos mä veikkaan Tuukka, niin meneekö oikein? Yes. Näyttää hyvää käyrystä. Yes, oikein hyvä vastaus. Mitä sanoo Joona? Näyttää esimerkkiä. Joo, näyttää esimerkkiä, kyllä. Mitä Juho? Kannustaa muita pelaajia, auttaa ja neuvoa, jos johonkin meni vähän myöhässä tai vähän liian aikaisin. Joo. Vähän huono paikka. Eli just niin, eli pystyy neuvomaan ja myöskin kannustaa muita pelaajia. Meidän perustelut lukee täällä niin, että vaatii muilta sitoutumista sekä keskittymistä itseltään vielä enemmän. Tsemppaa ja neuvoa kentällä pelikavereita. Ketähän se voisi olla? Se on Antte. Onneksi olkoon. Sitten meillä on vielä viimeinen palkinto tällä erää pelaajille, sanotaan näin. Vuoden maali. Nyt meillä oli tosi paljon ehdokkaita, meillä on ollut hienoja maaleja tosi paljon kauden aikana. Yksi maali, mikä oli ylitse muiden ehkä siinä, että kukaan ei varmasti odottanut sellaista ratkaisua, vaan kaikki odotti varmasti sitä, että tapahtuu jotain ihan muuta. Niin me valmentajat kuin vastustajat. Varmaan aika monet pelikaveritkin. Tämä tapahtui Saimaan Cupissa. Mikähän peli mahtoi olla kyseessä? Muistaako joku vastustajan? Petrus, muistatko vastustajan? En valitettavasti, yleensä muista. Nyt oli niin eksoottisia vastustajia, ettei muisteta, mutta... LaTP vastustajana. Vapaa potku tilanne, mistä chipattiin muuri yli pallo omalle pelaajalle ja siitä tehtiin maali. Eli maali tekijöinä kaksi pelaajaa, Ville ja Oliver Palmunen. Onneksi olkoon. Olli. Onneksi olkoon. Me oli tarkoituksen katsoa se maali täältä, mutta mä annoin tietokoneen kotiin, niin ei katsota. Mutta me laitetaan linkki siihen niin, että saatte katsoa kotona, tulee kaikille vanhemmille siihen peliin ja tiettyyn kelloaikaan linkki, niin päästä sieltä katsoa. Pojat, mistä se joukkue koostuu? Siten saa Hyvä, eli hyvä henki. Mitäs muut sanoo? Roni? Pelaajista. Mitäs Huuko sanoo? Mitä? Kunnioittaa muita. Mitäs muut sanoo? Meillä on pelaajat tässä aika lailla. Tarvitaanko me vielä toimihenkilöitä? Me tarvitaan valmentajia. Niin, voidaan siis laittaa kaikki toimiin. Joo. Hei, tiedättekö mitä? Teidän vanhemmat ja te yhdessä olette halunneet muistaa meidän toimihenkilöitä. Pojat, hei. Hei, tiedätkö teidän kanssa on seissyt sateessa siellä ratiksessa välillä takit läpi märkinä, kun te olette potkinut palloa? Minä.
Ketkä on tehnyt ruokaa reissuissa? Ketkä on lähtenyt teidän reissuun? Minä. Mä tiedän. Hyvä. Mutta tosiaan siis vanhemmat on halunnut muistaa, ettei toimi henkilöt. Sitä varten mulla on täällä aikainen joulu teille. Ville! Ilman Villeä meillä ei olisi ruokaa. Totta. Taas kiitos. Kiitos kuluneet. Sitten mulla on täällä Tuomikosken Susannan paketti. Suski ei valitettavasti päässyt paikalle. Suski. Terho. Kiitoksia kuluneesta kaudesta. Mutta valitettavasti hän estyi tulemasta. Annetaan nähdä, että se on Teemu. Muistetaan antaa seuraavissa treeneissä. Ja sit mulla on Mikan paketti. Mika ei päässyt tänään. Muistetaan. Mä luulen, että mä annan tän ite Mikalle. Kun nähdään treeneissä. Antonin isosisko! Sitten meillä on toimihenkilö, joka vähän vähemmän näkyy kentällä, mutta mä voin kertoa, että paljon tehdään hommia puhelimen ja sähköpostin ja välillä lounaidenkin ääressä. Mira! Sitten meillä on täällä Aleksin äidin Anun paketti, joka on paljon auttanut erinäköisissä turnausjärjestelyissä. Meillähän siis huono tuuri on käynyt turnausten kanssa, kun niitä ei ollut yksiäkään, mutta tiedättekö mitä? Viikko ennen joulua meillä on vihdoin se oma turnaus. Missä? Sertoksella, omassa hallissa.
joukkuejohtajan henkisenä tukipilarina Petrus. Sitten meidän uusin vahvistus, mutta ei mitenkään vähäisin, Aimo. Me vaan istutaan tämän sinne. Onks meillä joku palkitsematta? Jako. Onko joku palkitsematta? Muistatteko te kuka meidän vastuuvalmentaja on? Pitäisikö meidän Jussillekin antaa joku muistaminen? Jussi on oikeesti hirveesti tehnyt. Hei, kuunnakas, kuunnakas. No, periaatteessa. Jussi on myös tosi paljon mukana siinä, mitä me järjestetään teille niin kuin, treeniajan ulkopuolella. Hän on ollut ideoimassa näitä, että missä me käydään. Kuunnelkaa. Pojat! Lenni! Hetken aikaa! Jussi suunnittelee pääasiassa kaikki treenit teille. Sovitaan yhdessä, että menette pelaamaan vähän joka suuntaan. Kaikki pääsee peleihin paljon. Eiköhän me palkita Jussikin. Sitten hei, vielä 3 minuuttia. Eihän meillä enää kuin yksi juttu. No hei, maksimissaan 5 minuuttia. Nyt tässä kestää vaan pidempään. Jos me ei pysytä hiljaa hetkeä, niin me menee vielä pidempään sitten. Malttakaa hetki. Sitten pääsette ihan varmaan tonne. Mä lupaan. Heille äsken sanoin tuossa, että mä oon ollut järjestämässä erilaisia juttuja teille. Mitä te luulette, ketkä muut siinä on ollut mukana? Ketkä niitä on ollut ideoimassa tai varaamassa tai... Kaikki! mitä sanoo Antte? Kyllä! Tosi iso työmäärä. Ehkä enemmän kentän ulkopuolella, mutta myöskin siellä kentän sit ollut vielä sen lisäksi teidän mukana. Mut kaikki... Hei! Kaikki turnaukset, kaikki mökkireissut, kaikki leirit, kaikki semmoset, kaikki tällaiset jutut, kun me ollaan oltu jossain jalkapallon ulkopuolella, kaikki on ollut hölynjärkkäämmin. Sä näytit jollain mustaa näyttöä. Mitä? Sä näytit mustaa näyttöä. Näytinkö? Okei. Meni ohi. Tarkoitin tonne noin kuitenkin. Niin. Mä en tiennyt, että mä joudun puhua ihan mikkiin tänään, mutta sen takia vähän jännittää. Mutta eiks vaan, että me palkitaan vielä Hely myöskin? Kyllä! Annetaan isot aplodit! Hei, mulle ei ainakaan sen enempää. Täällä on vielä joku juttu ennen kuin pääsette sitten tonne. Hei!
lupasin teille Eerikkilässä? Muistaaks Aleksi? Mä oon saanut muikkarin sulta tästä nimittäin. No? Ei, nyt me laitetaan kaikki kamerat siistitti kierrosta, että me saadaan joku palkkiota. Aivan. Ja hei. Siihen... 3 minuuttia meni, mutta äsken mä laskin. No hyvä, nyt menee vielä 2 tai 3 lisää. Vitsi, hei, oikeesti tosi hienoa pojat. Meillä ei ollut kotona läheskään niin suurta kirpputoria, mitä oli 1,5 vuotta sitten. Eli tosi paljon saatte pidetty omista tavaroista huolta ja se on tässä kohtaa tärkeä oppia. Ja nyt varsinkin kun mennään halliin, niin otetaan ne omat reput ja laitetaan kaikki meidän irralliset tavarat sinne, koska sinne tulee monta muut joukkuet aina samaan aikaan. Niin ettei ne meidän tavarat katoa. Samalla lailla tavarat reppuun ja reput siistiin riviin, niin mä lupaan, että tää jatkuu kerta toisensa jälkeen. Jos te maltatte pitää omista tavaroista huolta ja maltatte pitää niitä matkassa, niin hyvä. Muutama allergikko on, jotka ei saa syödä suklaata, niin ottakaa ainoastaan tikkari. Jopa